löysin perunoit. Perunoit? Vaihtakaa välillä kantajia. Vanhala. Minä kannan äsken virempää. Älkää satana aina narisko perkele onnettomuus. Tänne se alus. Saatteko uskottua, että minun on nälkä? Kuinkas kauan herrat luulee korpisoturin keikkuvan näillä annoksilla? Ei ne mitään luule. Ne tietävät. On laskeneet kalorit, vaikka mitä perkeleitä ne on. Ne jos valittaa nälkääs, niin sulla lyödään eteesi semmonen ratik, jolla todistetaan, ettei varmasti voi olla nälkä. Lehto. Eikö sä tiedä, että se on kielletty? Ne on tappaminenkin. Missä mä en ollut nähnyt tommosia ahmateja? Hei pojat. Mä en usko kalorioihin. Enkä mihinkään muuhunkaan yleisluonnolliseen. Mut yhden asian mä tiedän. Lahtisen mielestä ihan varmasti kaloriat on kapitalistin keksintö. Kapitalistista mä en tiedä sanoa yhtikä. Jos meidän äijä kuolee ennen mun, mä saan 9,5 hehtaaria. Tuolla juoksee! Rukivär! Stoi! Rukivär,